No niin, eli terve taas kaikkia. Tähän alkuun pahoittelut, että ei ole tullut videoita. En ole jaksanut kuvata ja on ollut muutenkin kiirettä ja huono kone, mutta sellaista ilmoitusvideoa, että heti kun 50 tilaajaa tulee täyteen, niin mä hain kaupasta chilin ja syön semmosen. Ja se on varmaa ja ehkä tulen haastamaan ihmisiä. Ja sitten katsotaan, että pystyykö tai niinku pystyykö ne sitten syömään sitä ja olemaan sen joko 10 minuuttia sillain, että jätä maitoa tai näin. Ja seuraava on varmaan 100 tilaajan spesiaali, jos ylletäänkään sinne, mutta sitten semmoista, mutta tosiaan 50 tilaajaa kun tulee täyteen, mä syön sen chilin ja sitten haastelen ihmisen ja näin. Mutta eikä mulla tässä muuta